Ymmärrys on sitä, että otamme aina kaikki tekijät huomioon ja ajattelemme asioita monesta näkökulmasta. Laatu on meille sitä, että pienimmistäkään yksityiskohdista ei tingitä. Olemme nuorekkaita jätkiä, pysymme ajan hermolla, aina askeleen edellä ja kehitämme itseämme jatkuvasti. Rohkeus on uskaltamista, ihmisten heittäytymistä, tunteiden herättämistä. Puolivillainen tekeminen ei tänä päivänä enää riitä. Me olemme Viestintäliiga, auttamassa sinua menestymään.